Tervetuloa uuden videon pariin. Tän videon aikana laitetaan toi Inka Mark 2 uuteen kuosiin. Mä lähden kohtapuoli tästä tuonne Lahteen Hollolaa Kutset Vinyssin toimitiloille. Käydään hakemassa teipit Inka Markkiin. Maxima oli tosiaan suunnitellut teipit ja ne oli nyt teille tulostanut ja käyn tänään hakemassa ja pääsee sitten laittamaan tuota Markkiin. Mutta käydään vilkassa ja katsoa minkälainen kokonaisuus, minkälainen meininki siellä on ja minkälainen saadaan tuosta autosta. Vitsi, mä otan innolla. Tsekataan. Niin nyt olisi työpäivä taputeltu ja mä tulin tänne Hollolaan. Mä oon Kutset Vinylsin toimitilojen pihalla ja mä käyn nyt nappaamassa. Mä en tiedä, onko ketään paikalla tähän aikaan. Kello on vajaa 6. Ne menee kohta kiinni. Siinähän olisikin noi kylkiteipit, joita lähdetään tänään laittamaan. Ja ai. Siitä näki vähän paljastusta, että mitä on tulossa. Heitetään teipit nyt kyytiin ja Anssi saatiin tuosta paikan päälle, niin saa vähän esitellä sitten meille varastoa ja valikoimaa. Viime kerrasta onkin aikaa, kun mä oon täällä Kutset Vinylsin tiloissa ollut. Ja tosiaan silloin, kun Brevistä teipattiin sinne ACS, niin viimeksi me Anssin kanssa käytiin vähän varastoa läpi ja keskusteltiin ylipäätänsä tästä koko teippaushommasta ja katsottiin vähän valikoimaa. Nyt on itse mestari tässä paikan päällä ja Anssi näyttää meille vähän paikkoja ja kertoo vähän lisää. Jees, hei kiva kun tulit, viime kerrasta onkin jo aikaa ja nyt ihan ensimmäiseksi halusinkin sanoa, että nyt meille on tullut TechFrap yksinoikeudella Suomeen ja tavaraa tuli varastoon aika hyvä läjä ja kannattaa tsekkaa, siellä on tosi makeita sävyjä ja kuoseja ja hinta on tosi kohtuullinen, että se on kyllä kilpailukykyinen. Mutta viime kerrasta on varmaan vähän tilat kasvanut ja tavara lisääntynyt. Ja täällä on jo aikamoiset tilat nytte. Joo, me ollaan yritetään painaa koko ajan uutta porukalle ja uusia brändejä ja juttuja kehitellään ja yritetään pysyä niinku kuumimmissa jutuissa täällä ihan ensimmäisenä aina, että saadaan sunkin autoa semmoista, mitä muut ei ole nähnyt. Kyllä, kyllä. Sä vissiin tykkäsit niistä edellisistä teipeistä, kun vissiin uutta on tulossa. Me ollaan holoteema ollut nyt se Illegals-teksti ja kaikki muu siinä kyljessä ja samalla teemalla halutaan mennä tuohon Inka-autoon. Ja kyllä mä sanoin, että se mitä Maxim nyt suunnitteli ja teki on mun mielestä taas vähän niinku next level. Elikkä en oo mun mielestä nähnyt vastaavaa niinku muissa autoissa täällä Suomen päässä. Siinäkin huomaa, että kehitys kehittyy ja ihmiset kehittyy. Että graafikotkin siinä kun tehdään, niin niiden pitää pysyä siinä tämänhetkisessä teemassa koko ajan mukana, pitää seuraa skeneen ulkomailla, pitää olla ajan hermoille, että mikä on kova juttu ja mikä on semmoinen juttu, mitä ei ole vielä muilla. Meilläkin on omat tuotantotilat ja justiinsa noi löytyy sieltä perältä ja laitteet ja muut, me pystytään kokeilla kaikkea, että mitä me pystytään tuottamaan. Meillä on erikoislameja, meillä on erikoisbeissejä, meillä on haitakkibeissejä, semmosia mitä ei kellään muilla ole Suomessa ja me pystytään käytännössä tehdä ihan mitä vaan. Mitä asiakas heittää ilmoille, että mä haluan jotain tämmöstä, niin me tehdään se kyllä vähintään yhtä makeasti kuin asiakas on odottanut, yleensä vielä makeammin. Tuotantohomma on kasvanut räjähdysmäisesti, ihmiset on innostunut laittamaan ihan katuautoihinkin vähän rohkeampaa teemaa ja niin kuin täällä on kasvanut paikat ja tavara on lisääntynyt, niin silloin aikoinaan meillä oli valkoista ja mustaa. Vähän ehkä punaista ja keltaista perussävyä, mikään muu ei liikkunut. Nyt jengi haluaa mitä härskimpää, sitä hienompaa. Tämä on hieno hetki meillä, että pystytään niin oikeasti painamaan tällaista spessumateriaalia. Tällä me halutaan kilpailla justiinsa muita merkkejä vastaan, että meillä on oikeasti semmoista tavaraa, mikä sitten erottuu. Ja jos tuolla Kutset Vinylsin nettisivut käytte kattoon, niin siellä on ihan helvetisti valikoimaa. Ja mä voin sanoa kans, että jos mä mietin Chaseria uutta väriä, niin on aika vaikeeta. Käykää tsekkaa tosiaan kutsetvinyls.fi ja siellä on kampiksi aina välillä päällä ja nyt meillä on tulos koulutus. Siitä mä olinkin kysymässä, että teillä oli tuloskoulutus, minkä minä ja Jere silloin aikoinaan käytiin. Joo, mikähän vuosi se oli? Tästä on aika monta. 2020 varmaan taitaa olla. Niin, joo. Siitä on useampi vuosi, joo. Mutta ne on ollut tosi suosittuja ja pari kertaa vuoteen ollaan pyritty järjestämään ja nyt on tämän vuoden toinen kerta ja se vetää aina kyllä homman täyteen ja meillä on noin 10 vuotta reeniä takana, tulee kouluttajia ympäri Suomea ja siellä on hyvä meininki. Sinne saa tulla niinkö ootko teipannut ikinä,
tai ootko teipannut koko ajan, eli ihan sama mitä sä teet, mikä sä oot, sä voit tulla. Meillä on opettajia siellä, siis koulun opettajia, ketä me opetetaan teippaamaan, ja he opettaa sitä eteenpäin. Eli voit olla ihan amatööri tai ammattilainen, niin se koulutus on kaikille. Tekniikoita on koko ajan uusia, työkaluja on koko ajan uusia, ja me halutaan kertoa ne viimeisimmät tekniikat just meidän materiaaleille, että kaikki onnistuu ja homma toimii niin kuin sen kuuluu toimii. Mutta se on tosiaan, se on nyt 20.10. lauantai-päivä on koulutus, ja jos tämä nyt tulee ennen sitä julki, niin käykää ottaa paikkoja, on vielä jäljellä, mutta ne menee. Ja rajoitetusti. Ne rajoitetusti, että sitten on yksityiskoulutuksia, mutta siellä on huippuopettajat, siellä on huippumeininki, ja siis me ollaan saatu ihan järjettömän hyvä palaute niistä aina. Ja siellä on hyviä tarjouksia myös sitten, esimerkiksi Tech-Verbistä. Tässä pöydällä on nyt muutama tämmöinen. Onko nämä malliviuhkoja vai? Joo, samplepukke. Kyllä. Ja tuosta nyt huomaatte, miten älyttömän paljon näitä vaihtoehtoja on. Siis näitä on ihan laidasta laitaa eri valmistajalta. Ja, näitä löytyy sitten Kutset Pinotsin nettisivuilta. Ja siellä tosiaan alennukset tällä hetkellä käynnissä. Käykää tsekkaamassa, jos löytyisi sopiva väri teille. Ja sitten pääsette harjoittelemaan teippausta. Nähtävää olisi ollut ihan älyttömän paljon, mutta mun pitää lähteä nyt kotiin päin kello 20:06 ja Inkalla alkaa 7 treenit Mäntsälässä ja mun pitää päästä se treeneihin. Sitten kun se tulee treeneistä, niin mä lähden sitten teippailemaan. Eka pitää tosiaan pestä auto ja sen jälkeen lähtee sitten heittämään noita teippejä kylkeen. Mutta jään innolla odottelemaan, että minkä näköinen oikein tulee ja tsekataan sitten yhdessä. Inka treeneissä käynyt ja mä tulin nyt pesemään tätä autoa ja mä ajattelin, että tää auto saa nyt yön yli sitten kuivuu ihan kunnolla. Totta kai mä kuivaan sen, mutta saa ihan kunnolla kuivuus sitten. Irrottelin noi teipit noista rullista, niin ne saa sitten kans yön yli ollut tossa noin ja tässähän on meidän hahmotelma sitten, että mitä sinne tulee kylkeä. Elikkä tommosta lähdetään sitten suunnittelemaan, tai siis ei tarvi suunnitella, vaan lähdetään asentelemaan noita teippejä tämän kyseisen kuvan mukaan ja käytetään vähän omaa luovuutta. Mut siinä ois. Ja nämä kaikki grafiikat, mitkä täällä on eri väreistä tehty, niin nämä kaikki on hologrammiteippiä. Elikkä kaikki värit on hololla. Niin jää niin alla ottelee, kun saadaan noi kylkeen ja sitten noi suojateipit, asennusteipit pois päältä. Katsotaan huomenna sitten, että minkälainen tosta sitten tulee. Ajatus olisi, että huomenna ehtisi sitten laittamaan noita. Aloitan aamulla, kun tuun töihin, niin aion käyttää sitä aikaa sitten tämän auton laittamiseen. Ja huomisen päivän aikana toivon mukaan saadaan sitten auto valmiiksi. Ja lauantaina sitten heti Hyvinkäälle. Päivä on vaihtunut. Tänään on perjantai. Mä oon tässä työpäivän aikana tänään itse asiassa teippaillut tätä autoa ja sitten hoitanut myös näitä työjuttuja samalla. Ja mä yhden puolen oon saanut valmiiksi, mutta ei vilkasta sitä ihan vielä. Mulla on tää toinen puoli teippaamatta ja teipataan vähän yhdessä ja katsotaan sitten koko kokonaisuus. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see. I ain't the one to fuck with. Meni eilen aika myöhäiseksi, mutta sain tehtyä ja katsotaan nyt yhdessä toi auto läpi. Mä tulin nyt aamulla vähän lämmittelemään teippejä uudestaan läpi ja lähdetään kohta viemään autoa tuonne Hyvinkäälle MLVn Sales on Enderiin. Niin se menee sinne showparkin puolelle, niin katsotaan miltä auto näyttää. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way. Siitä nyt näki vähän tuota kokonaisuutta ja mä oon todella tyytyväinen. Mun mielestä tosi hyvää jälkeä on tuo Maxim tehnyt.
tämän suunnittelussa ja voidaan katsoa vähän vielä yhdessä läpi. Tämä on tosiaan monivärinen. Tuossa on tuommoista pinkkiä, vaaleanpunaista, mustaa, harmaata, vaaleampaa harmaata ja sitten tämä kokonaan niinku tuommoista holoteippia, niin mun mielestä ihan törkeä siisti. Ja no, voitte heittää omaa mielipidettä tuonne kommenttikenttään, mutta on tämä ainakin erilainen. Ei voi muuta kuin kiittää tästä ja kyllä mä oon tyytyväinen. Ja tärkeintä on myös se, että Inka tykkää tosta ja se on positiivista. Ja on sillä päheä kiesi, itse on nyt vähän kateellinen, mutta eiköhän Chaseristakin sitten talven aikana yritetään ainakin saada siitäkin sitten mageen näköinen. Että tällä hetkellä on vähän keskeneräinen. Siellä on vähän märkä keli, mä en tiedä tuunko kuvaamaan mitään tuolta Hyvinkäältä, mutta katsotaan sitten ensi video parissa. Erityisen paljon kiitän, että jaksa katsoa video tännekin asti ja tykkää videosta, jos tykkäsit. Laita kommenttikenttää kommenttiin, jos ei ole mielen päälle ja kanava tilaskaa, jos pahitteeksi. Iso kiitos jokaiselle. Nähdään seuraavan video parissa. Moro!